Pullo pankolle ja hyvää tulloa. Perhana. Tässä olisi tämmönen lista. Joo, tää 10 on tämmönen vähän hitaampi sekoilu, josta en oikein osaa sanoa sen erikoisempaa. Kosken korvaan. Tämä 9. on sitten vuorostaan lyhyempi tekele, josta totean sen, että se sätkii siinä niin kuin joku kärpänen. Vessassa oli pasta, vessassa oli pasta, vessassa oli pasta. Voin korot, Kallis. Maija. No niin. Uritetaan likku. 8. on kivoja juttuja. Terve. Perse, mitä kuuluu? Santana mutka. Oota, mun pitää mennä aukaseen. Perse, Pertti on tulossa. Santana mutka. 7. on oikein kivasti efektiä ja sanamiksiä. Kohta saat tietää, miltä tuntuu. Esi-isä. Se aina käpertyi hänen nenään ja katseli siellä salkkareita. Onhan se mukavaa, että se pitää siitä miehessä. 6. on hyviä juttuja ja sanamiksausta. Ja se on vielä selvää. Näin. Supermega supermaillis 2 kakalla ja mekis, olkaa hyvä. Mitä? Lähiruualla tarkoitetaan paskana ruokaa. Pidä sinä purpa kiinni. Ja 5. tahti on reipas, löytyy kivoja efektejä ja juttuja, vaikka laatu vaihtelee jonkin verran. Ja sanamiksaus on vähän epäselvää. Tai hienolta näyttää. Niiskuneiti juoksee niin kuin mörksut. Tussut kys. Neljäs. Oikein mukavan kuulosia ääniä. Hyviä juttuja riittää. Muuta tähän ei voiskaan lisätä kuin värikästä välkkymistä äänien kaveriksi, niin tää voisi toimia esimerkkinä, että miten näitä kuuluu tehdä. Kahvila. Kello on varmaan vasta 2-3 päivällä. On ollut rerulainen. 3. Oikein hieno samoista syistä kuin tuo 4. Mutta tässä on välkkymiset kohilteen. Toinen nennes. On. Sana miksi on selvää ja löytyy hyviä juttuja. Tällä nostaa mitä vaan. Tällä ostaa mitä vaan. No niin varmasti. Oi. Herra Jumala. Kuka kysyy minulla? No voi kehve. Ensimmäinen ja oikein hyviä juttuja. Efektit on hyvät ja on paikkansa ansainnut. Sitten on vielä mestarikokki Jevgeni Rikoksi ja hänen henkivartijansa nimeltään Sormi. Nikke ottaa silokin. Hetkistä myöhemmin Nikke on jo matkalla Delatalien ateljeeta kohti. Samaan paikkaan on matkalla myös mestari etsivä Nikke Knatterton, mutta sitä ei Nikke voi mitenkään päätellä. Onneksi olkoon. Onneksi olkoon. Tommosen takia pitää herätä hyvästä unesta. Nuku.